pelialue muuttuu, niin sitä enemmän toi alkaa tekemään vahinkoa. Sekin voi niinku, nyt jos on kolmannessa persoonassa se kurkki, että kuka tulee rappusiin. Vähän on sinänsä tekis mieli lähtee haastaa, jos saa ulkoa. Hyvä. Automaattisella toi, niin... Mä lähdin tästä suitsille ja näyttää väliä sun. Joku 8 kertaa, mutta se on silloin sitä. Vittu kun mulla on pieni reppu. Onneksi jotain reppu. Vittu tähän on oikein jackpot. Koska mä laittaa toi hold. Mulla näkee kun mä olisin aika pitkälle jo tälle. Tarpeeksi. Mä ottaa niinku varalle noista. Ei vittu. Ja jos täytyy jatkaa kuva noista. Pienenee ja kohta. Vittu joku on jos on tuolla. Tuolla näkyy. Vittu. Vähän vitusti hiilaus etenemme toisiin. Toi sinne päin. Tuolla alueen sisällä. Sekään ei näe sua kasvamaan. Tänne tekee kakkaa. Okei, vähän myöhään se käy tässä kohta. Tuosta on kiven takana. Tuolla nyt keskittyy johonkin muuhun mähiimaan. Ei se enää ole sua. Viis. Voi vittu, tää on paras mitä mä oon ikinä pelannut. Okei. Ysi on mun aiempi. Joo. Niin toi toi niinku saa mukaan lukoi kuuliseksi neljä muuta vielä. Missä? Ah tuo! Missä? Kuinka se oli? Mä oon mä en katsonut, että se taisi olla hänellä. Mä olisin valmiin tuo kiva tiedä, mutta eikö se taisi olla hänellä. Odotan, että se taas patoisi sen, että tuohon on vähän pitää. Vähän sitten toi neljä. Niillä on etumatka sinänsä, kun ne on tuolla rinteessä, niin ne näkee, mutta se elokuva, mutta mä en tiedä, missä ne on. Periaatteessa nyt. Se on siinä puuessa. Ooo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 
Ei saatana. Aika hyvä.